Tervetuloa FCHK-pressitilaisuuteen. FCHK:n ja Interin välinen ottelu päättynyt tasatulokseen 2-2. Ja tuossa paikalla päävalmentajat FCHK:n Teemu Tainio ja FC Interin Jarkko Viis. Jarkko, aloitetaan teistä. Mitä ajatuksia ottelusta? Itse ottelu oli mun mielestä aika tasainen ja vauhdikas ja siinä sattui aika paljon tilanteita. Selkeä profiilinnosto edelliseen vierasmatsiin ja otetaan piste vastaan ja vähän varmasti molemmat joukkueet on pettyneet siihen, mutta selkeä profiilinnosto ja kentällä oli paljon hyvin työnsä tehneitä interpelaajia. Ja Teemulle sama kysymys. Niin, kyllä tällä tosiaan hyvin summasta. Oli aika varmaan viihdyttävä peli sille, että paljon tilanteita molemmissa päässä. No taas katastrofi alku, että se on joku ihme magneetti, että se pallo löytää meidän verkkoon, että just kerkesin katsoa ne maalit tuossa, niin eka on tietenkin. Menee, kyllä ei tuosta noista kulmista kyllä pitäisi laukaksi tupota ja sitten toinen on asioita, mitä käydään joka päivä läpi, niin me ei niitä tehdä, niin sitten ollaan, mutta siihen tyytyvän, että kahdesti tultiin tasoihin ja kuitenkin on ollut aika vaikea pisteiden valossa, niin jaksettiin uskoa siihen ja näytettiin energiseltä, että oikeastaan vähän samaa, että jos tämä vertaa sen viime Oulun peliin, niin selkeä tason nosto. Mutta se, me ei vaan saa käännettää näitä pelejä voitoksi. Se on oikeastaan kuin kauan kuva, että tämä täsmälleen sama peli viime vuonna, niin me tehtiin voittamaan lopussa. Lopussa tultiin 2-1-2 ohi ja voitettiin 3-2, niin tänä vuonna me ei ole pystytty kääntämään. Se näkyy auttamatta sarjataulukossa. Sitten Jarkolle vielä sellainen kysymys, että mitä ajatuksia nyt Interin kaudesta tähän asti? Niin, kotisaltohan meillä on tosi hyvä, mutta vieraissa on oltu vähän heikompia. Niin kuin mä sanoin, yksi parhaita vierasesityksiä. Niin jos me halutaan olla siellä top 6 tai jopa ylempänä kilpailemassa, niin näitäkin pitäisi alkaa pikkuhiljaa voittamaan. Teemme oli pettyneitä niihin maaleihin, mitä heille tehtiin, mutta niin oli minäkin siihen, miten meille. Siinä puuttui tavallaan semmoinen miesmäinen kovuus ja ymmärrys rikkoa oikealla hetkellä, että jos pelaajat pääsee juoksemaan läpi linjojen, niin se oli liian helppoa. Et tehtiin jo hyvät maalit ja taas ollaan pettyneet niihin maaleihin, mitä päästetään. Sitten Teemme Hakalla nyt tietysti ensi viikolla iso ottelu edessä ja sitä seuraavalla myös, kun euroottelut nyt saapuu, niin mitä tähänastisesta esityksestä niin voidaan ottaa niihin peleihin mukaan? No, niin kuin sanoitte kahdesti tappiosta, niin jätkät osoitti hyvää luonnetta, että nousti ja ehdottomasti semmoinen. Ja se on tietenkin sitten taas eri maailma, että pohjois-rantalainen joukkue ja siihen nyt pannaan kaikki paukut. Ja totta kai halutaan mennä jatkoon ja ehkä ennakkopapereissa on aika 50-50 ottelupari, että katsotaan, nyt aletaan nyt vielä tämä peli eka ja nyt sitten tästä hetkestä eteenpäin keskitytään pelkästään siihen. Yes. Onko toimittajilla kysymyksiä? Mitä? Pistille. Ilveksessä keisit paljon nuoria pelaajia. Mikäli mies tämä Urosalo on? 05 syntynyt Interin oma kasvatti. Pääsi joulukuussa mukaan treeniryhmään ja sai ykkösryhmän sopimukseen. Ja roikkuu 05 maajoukkueen ringissä. Hyvin juoksuvoimainen ja itsevarma pelaaja, niin olen tosi tyytyväinen, että hän tuli ja onnistui. Totta kai sielläkin on paljon parannettavaa, mutta hyvällä itseluottamuksella ja maalit ja pyytissä, niin mun mielestä on hieno askel koko seuralle, että tulee omia pelaajia. Molemmilta valmentajilta kysyisin, että peli luvannut muuttuu aika lailla, että ekalla jaksolla, että Hakalla oli todella suuria vaikeuksia sen puolustamisen kanssa sitten. Jos mä nyt oikein katsoin toisen jakson, niin tilanteet oli suunnilleen 5-2 Hakalle, mä en ehkä kärjistää, niin mikä siinä oli Jallu sun mielestä, mikä sen käänsi sitten tuon otteen? Siis millä lailla käänsi? Sillä lailla, että te hallitsitte reippaasti peliä alussa hyvinkin ylivoimaisesti, mutta sitten toisella jaksolla jäitte aika lailla alkuun. Niin, me silti luotiin muutama tilanne limaa ja muuta. Totta kai me tehtiin vähän huonoja valintoja siellä omalla alueella, huonoja purkuja ja sitten taas ei tunnistettu tilannetta tarpeeksi nopeasti, kun Hakan pelaajilla oli jalka auki, niin sitä taustatilaa oli siellä ja tunnetusti aika nopeita vikkeliä poikia, niin niissä me tavallaan niiden hetkien tunnistamisessa niin oltiin vähän heikkoja. Sitten
Mitäs te mieltä? Te saitte sitten toisella jaksolla selkeästi siellä vaan, ei tuntuu, että jalat on kipsissä maljeissa, kun ei pysty ohjaan sisään. Joo, kyllä no sitten lopussa mielellä olisin laittanut hyökkäyspään pelaajia kentälle, mutta katselin silloin pari topparia ja pakki, niin tuota, kyllä mä aika ohkaisella mennä, että mä en pakko saa jonkunnäköisiä vahvistuksia tuonne yläkelle. Tuleeko muuta? Jos ei, niin kiitos. Kiitti. Kiitos. Lykkyvä. Sitä samaa sitä. Illan. Jees. Pohjoisin.